Tervetuloa Huutokauppa.comin rekisteröitymisopastukseen. Tämä opastus vie noin 10 minuuttia teidän ajastanne. Tässä on internetsivusto huutokauppa.com. Jokaisella rekisteröityneellä käyttäjällä on mahdollisuus kirjautua sisään huutokauppapalveluun. Rekisteröidyttyäsi voit aloittaa huutamisen, eli voit tehdä tarjouksia haluamistasi huutokauppakohteista. Nyt eteenpäin. Ensimmäinen askel on aloittaa painamalla kohdasta rekisteröidy. Tässä. Tässä on rekisteröitymissivu. Ensimmäiseksi meidän tulee luoda itsellemme käyttäjätunnus. Tämä tunnus on nimi, joka on julkisesti näkyvillä myös muille huutokaupan käyttäjille. Minä keksin itselleni nimen, joka on testiasiakas. Noin. Seuraavaksi tulee kirjoittaa teidän sähköpostinne. Minun sähköpostini on testiasiakas@hotmail.fi. Ja seuraavaksi toistetaan äskeinen sähköposti. Noin. Seuraavaksi keksi itsellesi salasana. Vähintään yli 5 kirjainta. Minun on 8. Ja toista salasana. Täällä lukee, että vahvista salasana. Seuraavaksi on tärkeä tieto. Eli matkapuhelin. Tähän ilmaantuu iso lista. Suomen suunta on +358. Ja teidän puhelinnumeronne. Pitäkää huolta, että tästä puhelinnumerosta saa teidät kiinni. Jos syntyy ongelmia, Huutokauppa.comin tekninen tuki voi ottaa teihin yhteyttä ja auttaa rekisteröitymisessä tai muissa asioissa Huutokauppa.com palvelua käyttäessänne. Jos haluat rekisteröityä yrityksenä, merkkaa tähän laatikkoon. Jos olet yksityinen, jätä tyhjäksi. Tässä on tärkeä ruutu. Kun haluat olla ajan tasalla tulevista huutokaupoista sekä huutokauppakohteista, merkkaa haluan sähköpostiini Huutokauppa.comin uutiskirjeen. Tämä on suositeltavaa, siksi se on valmiiksi tuolla merkattuna. Lopuksi lue säännöt ja käyttöehdot. Klikkaa sieltä. Tähän aukeaa säännöt ja käyttöehdot -sivu. Kun olet huolellisesti rullannut alas ja lukenut kaikki säännöt, voit painaa täältä vasemmasta yläruudusta nuolta, jossa lukee siirry sivu taaksepäin. Kyllä. Ja pääsemme takaisin rekisteröintiruutuun. Nyt tämä pyytää kirjoittaa salasana uudelleen. Joten tehdään se. Okei. Ja nyt ruksi ruutuun. Hyväksyn Huutokauppa.comin säännöt ja käyttöehdot, kun ne on ymmärretty. Seuraavaksi paina rekisteröidy. No niin. Vahvistus lähetetty sähköpostiisi. Tarkista saapuneet sähköpostisi. Okei, eli nyt siirrymme sähköpostiin. Näin. Minun sähköpostini sijaitsee Hotmailissa. No niin. Kirjaudutaan sisään. Sinulla ei ole lukemattomia viestejä. Mutta roskapostissa näyttää olevan yksi viesti. Katsotaan, tarkistetaan se. Huutokauppa.com vahvistus. Avataan tämä. Hei testiasiakas. Kiitokset rekisteröitymisestäsi Huutokauppa.com palveluun. Vahvistaaksesi rekisteröinnin ole ystävällinen ja klikkaa alla olevaa linkkiä. Seuraavaksi klikkaa vahvista rekisteröityminen. Vastaa kyllä, kun kyseessä on Huutokauppa.com palvelu. No niin. Tämä ruutu on tärkeä. Tähän tulee kaikki sinun henkilötiedot. Kun sinä olet Huutokauppa.com palvelua käyttäessäsi voittanut huudon, niin myyjä voi ottaa sinun yhteyttä
näillä antamillasi tiedoilla, joten laita oikeat tietosi. Minun nimeni on Malli Ostaja. Minä olen syntynyt 1977, olen jo aikamies. Okei. Niemisen tie 10. Ja sitten on oma postinumerosi. Paikkakunta. Finland. Oma puhelinnumero. Tästä listalta taas ylin. 358. Näin, ja oma faksinumero. No näin. Olemme valmiit kirjautumisessa. Ja näin olemme valmiit vahvistamaan kirjautumisen. Paina vahvista. Rekisteröityminen onnistui, voit nyt kirjautua sisään ja käyttää palveluamme. Jokainen rekisteröitynyt käyttäjä voi kirjautua käyttämään Huutokauppa.com palvelua täältä oikeasta yläkulmasta. Ensimmäiseen ruutuun tulee meidän käyttäjätunnuksemme testi-asiakas, alhaalle salasana. Ja seuraavaksi voimme klikata sisään palveluun.